No niin, valeinsinööri, morjesta. No niin, suuttimet on saatu autosta irti ja ne on putsattu. Näitte, mikä hirvittävä viritys mulla oli siinä ja en tiedä tuliko paremmaksi vai ei, mutta kohtapa tuo selviää, kun saadaan tämä projekti loppuun. Ja seuraava homma olisi uusia nämä tiivisteet ja suodattimet YM näihin suuttimiin sitten, niin sen jälkeen päästään asentamaan näitä autoja ja testaamaan. Mulla ekana tässä on pussillinen näitä juttuja, mitä tilasin tuolta Saksanmaalta. Tässä ainakin lukee, että Made in Germany Kvalitet. Todennäköisesti tarkoittaa, että kiinalaista roskaa, mutta tämmöiseen pussiin ne on joka tapauksessa laitettu ja voidaan sitten uskoa tai sitten ei, että ne on Saksassa valmistettu. Mutta jos katsotaan nyt ekana tätä suuttimen rakennetta pikkasen, että mitäs tähän nyt kuuluu ja mitä pitää vaihtaa. Eli tässä on ensinnäkin tämä muovinen viritys tuossa suuttimen kärjen ympärillä. Se kammetaan siitä pois. Sen takaa löytyy sitten yksi tollainen kumitiiviste ja sitten tollainen joku muoviprikka, mikä tuoli ja sitten tuolla välissä. Täällä toisessa päässä niin tuohon tulee myöskin se kumitiiviste sitten tuohon, mutta sitten tämä ei oikein näy, että tuolla on suodatin sitten tuolla sisällä ja voitaisiin ottaa ekaksi hommaksi repiä se sieltä pihalle ja tässä näkyy, että minkälainen se on sitten se uusi osa sitten, mikä sinne laitetaan paikalleensa. Tämän suodattimen irrotus pitäisi kuulemma onnistua ihan tuollaisella ruuvilla. Pitäisi tosiaan, koska en ole itsekään ikinä kokeillut, niin nyt nähdään kuinka käy. Ja otin siis 2 puuruuvia tämmöistä tuohon, niin kokeillaan ne miten toi pienempi sujahtaa tuonne. Vähän tää on kuumottavaa, mutta joskus asiat on. Se on siellä. Oho. Sitten mä ajattelin näitä lukkopihtiä käyttää. Jos näillä saisi tuosta hyvän otteen. Vähän tuntuu vielä. Tää kiristää lisää. Noin. Katsotaan lähtisikö. No ei muuten lähtenyt. Voi rakaa. Kokeillaan sitä isompaa. Kuinka pitkälle tätä uskaltaa ruuvata. Se on muuten aika lujaskin. Eikä vieläkään. Kokeillaan vielä vähän isompaa ruuvia. Ajattelisin, että tämä nyt ainakin purisi tuohon kehykseenkin jo. No niin. Nyt syntyi tulosta. Vähän meinasi usko loppua, mutta ei onneksi. Ja näyttäisi, että sinne ei mitään jäänyt enää sisälle. Täytyy vain saada tuosta ruuvista irti. Noin, se olisi ensimmäinen. Sitten seuraava. Tässähän kohtaa varmaan mahtaako tulla se perinteinen nopeutus ja musiikki. And no more time for bigging up to these fakes who ain't around when the time's getting rough. 6 million ways to die, so I spit into this truth when I pray for lies. Everybody wanna talk, but all I hear is... No niin, kaikki tuli napattua irti. Ei se sitten vaikeaa lopulta ollutkaan, kun oli vain oikean kokoinen ruuvi. Sitten voitaisiin yrittää saada tämä muovikuppi irti tuosta päästä. Katsotaan miten tiukalla se on, mureneeko ne vaan käsiin. Kuten mä vähän pelkään, että käy. Ei se kyllä kovin suosiolla sieltä ole tulossa. No niin, ensimmäinen tuli pois. Katsotaanpa sitten. Mua nimittäin vähän niitityttää tämä reijän koko näissä uusissa. Siinä on kyllä epämiellyttävä ero. Että jos tänne tuikkaa tämmöisen uuden, niin mahtuuko tältä tavara ulos sitten? Irrotellaan nyt ekana nuo kaikki. Mä varmistan, että ainakaan näitä vanhoja en tule käyttämään enää uudestaan, koska nämä menee niin palasiksi tässä. Vaihdetaan sitten nämä muut tänne. On helppo ottaa nämä loput tuolta pois. Noin, siinä ei ole sen kummempaa. Pukitaan sinne sitten uudet tilalle. Oho, heti meinas mennä väärinpäin. Näin, ja sitten puuttuu vielä noin kumit tonne toiseen päähän.
Mites nämä suodattimet sitten, meneekö se tuosta pökkäämällä? Menee se. Ihan saa kyllä voimalla pukata. Siinä on ensimmäinen. Sen verran saa pukata, että lapaluiden välissä vaan natajaa. On tämäkin. Eiköhän ne siellä oo. Ei ne tunnu menevän tuon syvemmälle. Luotamme, että ne on paikallansa. Mutta sitten, tosiaan nämä jutut tähän päälle, niin kyllä tuolta nyt näkyy niin kuin se kaikki 4 koloa, jos tämän tuohon laittaa, mutta täytyy melkein vielä googlata, että käykö nämä nyt oikeasti. No joo, nyt mä sain näitä pintlekäppejä lisää tähän, niin ei nyt laiteta näitä toisia. Todennäköisesti niiden kanssa voisi tulla ongelmaa, niin katsotaan nyt tää ero. No se on aika tuntuva. Tääkään ei ole nyt ihan niin kuin yksi yhteen sen vanhan kanssa tämä uusi isompi, mutta eiköhän tämä nyt kuitenkin ole parempi vaihtoehto kuin tuo vanha. Tai siis tämä pieni. Ainakaan se ei nyt tuosta ala ahdistamaan sitten, niin katsotaan miten nämä asettuu. Sinne se napsahti yhden kerran, mutta se pitäisi kai napsahtaa vielä toisenkin kerran käsittääkseni. Kuinka kovaa tätä oikein pitää painaa? Tämän pitäisi vissiin kyllä mennä vielä syvemmälle. Tuossa on tuollainen aikamoinen rako vielä. Otin 1 varakappaleen, olisi voinut ehkä ottaa enemmänkin, kun olisi tiennyt kuinka tiukkoja nämä on, mutta mä koitan nyt saada sen työnnettyä loppuun asti. No meni se, kun työnsin tuonne pöydän laitaa vasten, niin napsahti lopulta tuonne perille asti. Nyt se näyttää järkevältä. Eli ei kannata jättää siihen ensimmäiseen naksahdukseen tätä hommaa, muuten ei välttämättä hommat onnistu. Kokeillaan nyt malliksi tehdä tässä toinen, että tekin näette. Noin, ensimmäinen napsu, sitten seuraava napsu. Tehdään tuosta pulttia vasten, mikä tuossa on. Noin, sillä lailla. Ei tässä sitten ole enää muuta kuin loput. Joku video, minkä katsoin, niin siellä joku, en tiedä oliko jenkki, joka teki samaa hommaa, niin siinä sanoi, että ei haittaa, että ne saa jäädäkin näin, että tuo sen verran paisuu tuo O-rengas tuossa, mutta sielläkin oli kommenteissa kyllä sitten sanottu, että painahan vaan loppuun asti, että ei se kuulu tuolla tavalla jäädä ja ei se kyllä aivan nuon paljon paisuusikaan tuo O-rengas millään tuolla. Noin, ei tarvittu tätä yhtä varakappaletta. Kaikissa on oikeat osat ja oikea järjestys ja kaikissa on tuolla uudet suodattimet, niin sitten mennään pistämään autoon vaan, niin hyvä näin. No niin, eihän tämä suutinten huolto tämän kummempaa oikeastaan ollut. Toki se tärkein, eli miten se puhdistus onnistui, niin se selviää nyt sitten vasta myöhemmin, mutta muuten tämä oli aika simppeliä hommaa, niin ei mitään. Mennään näillä ja kiitoksia sulle videon seuraamisesta ja palaillaan seuraavissa seikkailuissa. Heipä hei!